Dagmar lähti mukaan tähän Talentumin tapahtumaan sen takia, että me koettiin, että tämä aihealue osui hyvin meidän liiketoimintaan ja että ne ihmiset, jotka täällä on meille hirvittävän potentiaalisia asiakkaita. Kyllä voin hyvin suositella näitä tapahtumia, hyvin järjestettyjä ammattimaisia tapahtumia Suomessa. No, tapahtumat on totta kai mediana B2B-puolella tärkeä paikka olla läsnä. Täällä saa oikein kontaktin oikeisiin ihmisiin, oikeisiin maksaviin asiakkaisiin ja pääsee kertomaan niistä omista asioista vähän syvällisemmin kuin oikeastaan muissa markkinoinnin muodoissa. No, tapahtumat on kaiken kaikkiaan erittäin hyvä ympäristö minun mielestä tuoda sitä omaa asiantuntemusta esiin, tavata juuri oikeanlaisia ihmisiä. Olen saanut ehdottomasti tästä päivästä inspiraatiota ja myös ravisteltua niitä totuttuja toimintamalleja ja myös tavannut ihania kollegoita sitten eri toimialoilta. Näin tämän tapahtuman ohjelman ja ajattelin, että täällä olisi hyvä sekin tavata ihmisiä ja sitten päivittää omaakin tietämystä, että missä nyt mennään digitaalisella puolella. Täällä on pro-meininki, erittäin hyvä tapahtuma, hyvin järjestetty, organisoitu ja sopiva kumppanille tulla mukaan. Ei tarvitse liikaa tehdä duunia, mutta sopivasti ja saa sille rahoille hyvän vastineen. Tämä on hyvä tapa aloittaa vuosi, tulla oppimaan uutta. Kyllä mä koen, että me ollaan saatu potentiaalisia asiakkaita tämän päivän aikana.